Morjes, morjes. Mun nimi on Teemu ja tää kanava on tästä Lonely Urbanex. Nyt on aika lailla toisenlainen video, mitä mä yleensä nyt oon julkaissut. Tai on tämän tyyppisiä tullut vähän ennenkin, mutta se on ollut asia vähän erilainen. Eli tässä nyt tänä vuonna, eli tai ensi kuun aikana tulee täyteen 6 vuotta, kun mä oon kiertänyt näitä autiotaloja. Ja se on kieltämättä, että moni nyt aina kysyy, että onko siellä niinku kummituksia tai haamuja tullut vastaan. Niin tekis mieli sanoa, että ei, mutta toisaaltahan niitä nyt on niinku sillä lailla tullut. Eli sieltä on jäänyt ne asiat mun päähän. Eli joka paikassa on kaikkea semmoista asiaa, mitä te että näet tai koe videolla, niin ne asiat jää mulla päähän itselle. Ja sitten kun näin kauan sitä hommaa on tullut tehtyä, niin niitä kasaantuu paljon ja se rupeaa oikeasti sitten käymään vähän terveyden päälle. Tai ainakin siltä musta itsestä tuntuu. Niin mä sitten sitä mietin, että mulla oli vaihtoehtona se, että mä lopetan koko homman tai sitten keksin siihen jonkun ratkaisun. Ja mä en tiedä, mistä mä sen sitten hokasin sillä, että mä rupesin pitämään päiväkirjaa. Eli päiväkirjaa niitä omia tuntemuksia sitten laitoon ja kirjoittelin tuossa viimeksi kuluneen nyt 3 vuotta varmaan. Enemmän ja vähemmän aktiivisesti ja jossain vaiheessa sitten mun päiväkirjahan on henkilökohtainen asia ja yllättäen nyt sitten Honeypöstä oli lukenut ja väärin se, että ei toisten päiväkirjoja saa lukea, mutta se multa kysyi, että mitä runoja mä rustaan. Ja tietysti siinä aluksi oli peli Riiran poikainen ja harmitti ja hävetti enemmän oma hommansa, mutta mä rupesin niitä lukemaan, niitä mun kirjoittamia juttuja, niin ne oli oikeasti runoja. Ja siitä ne sitten sillä luontevasti tai sattumusten kautta kääntyi lauluiksi. Eli kaikki on nyt varmaan ihmetellyt, että miksi yhtäkkiä tulee Italiasta videoita. Reissun tarkoitushan, mitä mä oon teille sanonut ja pyydän anteeksi, että oon valehdellut, että se oli tarkoitus käydä lomailemassa ja kuvaamassa muutama vähän semmoinen vaihteluvirkistää videokanavalle. Niin oikeastaan, miten tää on näin hankala? Se on niinku aikuisella iällä, kun tekee tämmöisiä erilaisia asioita, niin se on tosi hankalaa. Hankalaa sanoa sitä kaikille tällä hetkellä, että kaikkihan sen saa tietää. Eli Italiasta varasin tupemasseilla. Eli tupemasseja on nyt tullut sen verran hyvin, tai sieltä sai varattua levytysstudio. Eli meikäläisestä ilmestyy levy. Teemusta tuli laulaja. Eli näiden ajatusten, mitä mä oon kirjoitellut, että mitä nämä autiotalot ja nämä paikat ja siellä tapahtuneet kohtalot, niin niistä muodostuu 9 kipaleen levy. Ja yllättävää kyllä, niin levyn nimi, niin ei varmaan kovin moni osannut sitä aavistaa, että mikä sille tulisi. Sieltä nyt löytyy yllättäen sitä samaa asiaa, muutama muukin tuttu mun tokasu, mutta kun ne sopii niin, että niin kuin esimerkiksi tämä sen kummemmin lätinöitä, niin se on ehkä voisi sanoa, että joka levyllähän pitää olla slovari, niin se on semmoinen vähän synkempi juttu. Synkempi juttu, mutta loput on sitten, voisi sanoa, sellaista, mitä se on, tanssilavan musiikkia höystettynä vähän semmoisella niin kuin hevillä tai rock-asenteella. Että sieltä löytyy tosiaan, mennään, että heilahtaa. Ja löytyy sieltä kyllä Rönöseenkin liittyvä laulu, se on kumminkin ollut aika tärkeä osa tätä mun kanavaa. Mutta kyseinen levy julkaistaan tänä päivänä.
kun tämä video nyt tulee julkiseksi. Ja levyn julkistamiskeikka on peräti järjestelty. Voi samalla olla semmoinen meet and greet. Levyn julkistamiskeikka on, ja paikka on varattu, mutta paikka on sellainen, että se on rajatulle yleisölle. Eli sinne ei ole kovin montaa paikkaa. Että jos sua kiinnostaa lähteä kuuntelemaan, että mitä mä oon saanut aikaiseksi, niin laittaa sähköpostia tänään tuohon ilta 8 mennessä. Niin mä kerron sitten paikan, missä rokki soi. Ja tosiaan, mutta se sen verran kumminkin, että se ei ole ilmainen. Sisäänpääsymaksu on 145 euroa. Alvillinen hinta sisältää mun uuden levyn sekä narikaa. Ja paikan päältä voi ostaa sitten juomisia sun muita, että ne ei sisälly hintaa. Ja sitten se, niin kuin se vaikein vaihe, että käytännössä mun videot tulee muuttumaan radikaalisti tässä nyt tämän myötä. Huhtikuu tulee ihan normaalisti näitä videoita. Mutta ei sitä, se on pakko uudistua. Ja käytännössä audiotalovideot tulee loppumaan. Eli tulee lähinnä tähän mun musiikkihommaan liittyvää hommaa. Ja siihen, sen takia mä siihen uskallin lähteäkin, kun mä ajattelin, että että te ottaa, katsotta niitä videoita vaan näiden audiotalojen takia. Mutta jostain kommentista joku sanoi, että mun ääntä on niin mukava kuunnella, niin mä ajattelin, että te sen äänen takia kuuntelette ja varmaan sitten haluatte mun laulujakin kuunnella, mutta hitsikko on herkällä päällä kuin tämmöisessä tilanteessa. On se ollut pitkä aika elämässä, niin kuin varmaan teidänkin. Mutta jos kiinnostaa lähteä keikalle, niin laittakaa viestiä. Mä pistän tuohon sähköpostiosoitteen. Ei mitään. Morjens. Tytöstä itsensä, mut silti älä usko kaiken, mitä netissä näet. Miltä tuntuu, kun luit mun päiväkin? Kerro. Et sä voi näyttää noin. Arvaa, mitä äiti teki juus. Ei kukaan vahingossa lenkki polu karhuun törmää, eikä kukaan.